Jollet ole jo kokeillut Mach 3 paranajon tunnetta, on aika toimia. Uusi Gillette Mach 3. Ensimmäinen kolmiteräinen paranajosysteemi. Kolme terää erityisesti sijoitettuna ajamaan partasi entistä tarkemmin. Sinä vedät kerran, kone kolme. Sinun ei tarvitse ajaa samaa kohtaa yhä uudestaan, mikä vähentää ihoärsytystä. Kolme terää, vähemmän vetoja, vähemmän ihoärsytystä. Gillette Mach 3.